nyt siinä on ahven. On tämä semmonen pari sattoa. Kuitenkin. Nyt on kuha. Nyt on kuha. Ihan varma kuha. Ei ole kuin hauki, perkele. Haavain piru. Ei ollut kuhaa vielä. Tässä on semmonen potentiaalinen kuha-alue, mutta näyttää haaven mokomat. Elikkä se otti Jasu tuota Jasu, siinä on Jasu jikipilkipiä ja kolme haara alla ja 8-senttinen saara. Jos ei ole kaikuluonto, että ei niä sitä kalaa niin käyttäytymistä, niin kannattaa tehdä semmoisia nostoja ja pikkusen aina samalla väri sitten. Minä laitan tämän pätkän jälkeen, niin tullua pätkiä, missä minä haavoit olin, kun sain haukia siinä, niin minä näin, kun haaki tuli, tai en minä tiennyt silloin, että minä luulin niitä kuhis, mutta se nousi siihen alle. Se ei, niin kuin, ei ruvennut millään tärppimään, niin siinäkin minä nostin, pikkusen nostin ja sitten tuota väristin nosto ja sitten pikku väristys ja sitten löi kiinni. Nyt on kiinni joku. Kuasko siellä ahdotte? Ahdotte näitä haakia. Ei hyvää päivää. Ei hyvää päivää näitä haukia. Siinä tuossa tuli vähän pannukarheita tuossa nopeasti. Tuli kaksi peräkkäin. Siinä on toinen pannukarhe. 8-senttisellä saarella. Ja tuli nyt ihan hyvä. Aika hyvä köllö. Kolmesattoseitsemänkymmentä grammaa. Ja sen ahvenen paino. Siinä mulla on nyt tämä musta saira. Ja lähdetään kahtomaan. Ja tässä on 2,4 metriä nyt vettä. Ja mitenkä minä lähden siitä pilikkimään, niin minä ikinä en puota pilikkiäni niin ensimmäisenä pohjia. Tai sinne. Mihinkä pohjan tuntumaan, vai nyt kun tässä on semmonen 2,4, niin minä puotan metrin suunnilleen 1,5 metriä tuota se 1,2 metrin puotin nyt. Ja minä siinä pidän sitä paikalla. Elikkä muistetaan se hiljainen uitto, niin alussa pidetään vaan paikalla sitä. Ei tehdä mitään. Ja sillä tavalla niin kuin odotellaan, että tapahtuuko mitään. Nyt. Aika hyvä. Katsokke, ai. Ah, tokkee, mikä möllykkää tuossa. Se on 300-400. Ja musta. Musta on ollut se väri. Se on tasa 400.
hyvän kokoinen möllykkä tuossa kerran. vkstore.fi